jengin, ottaa tätä jengi pallossa. Jengi laukoo, Fililon torjuu. Pallon uudestaan. Ittenee Mastokankaa keskityy! Jo lähellä on! Syöttää Radulovic, Terho. Sieltä tulee kova syöttö, nyt tulee Finilta upea pelastu. Voimme seilasta mennä hänään, Tuppo Kometis, go! En alkukausi uskon, ei ole itse loukkaantuneena, mutta sen jälkeen. Ollut tärkeä paljon, nyt on Malikilla paikka ja nyt ottaa Finilta. Edelleen vielä pallo sinne boksiin Popovicille. Popovic, Filip Valencic, Ikauniex pääsee laukkomaan, hyvä. Terho kaventaa, nyt antaa Terholle ihan liikaa tilaa, lähtee kokeilemaan etu. Iskuinen paikka, Murillo etenee boksiin, vielä syöttää keskelle ja tästä pitäisi tulla se viimeinen sinne. Tilanteesta. Tulee Mastokankaan pallo ja se tulee todella ahti. Raitanen on toiminut toistaiseksi hyvin, mutta vieläkö Övin saa tästä paikan? Kyllä saa! Etualueelle tulee Sandroen pallo! Otto Liimatta tuo palloa 16. Lähtee laukomaan oikealla jalallaan.
vähän nyt huokaisemaan Kyöstilä. Hyvä syöttö sinne jo loistavasti tulee sieltä Jan Filip. Pitkänen ja nuorella tähän tilannetta päättämään Filonen. Liimaa pallon haltuunsa, käynnistää nopean. Kaksi kättä nousee pystyyn, se tulee kohti taka-aluetta, tai taka. Todella hyvin. Katsotaan miten tällä kertaa keskitys tulee ja hienosti Filonen nousee tähän. Pennanen, Ella Rollila, Pörömäivä Rollila, Härkongen seriutapi Pennanen, Pennanen lyhtä rinden, on Filonen, Härkongen. Tulee Murilon merkkiä näin, pallo ilmaan ja vaarallinen. Tulee Hoskan pallo vähän korkeampana ja tulee suoraan Fili. Nyt tulee HJK, Murilo pelaa boksiin ja sitten pahan näköinen. Vielä itseään siellä takareidessä on ollut isompaa ongelmaa, eikä se ole kuntoutunut niin, miten HJK ja herra itse oli ajatellut, ja sehän on sen ihan päivästä päivään tällä. Ikauniks pudottaa kivasti Popovicille, Popovic. Ai ai, ei pääse. Ei pääse niin toivotulla tavalla laukkomaan tuossa tilanteessa. Pitkällä pallolla haetaan Sonovuori.